Nyt on käynnistetty G4 ensimmäistä kertaa ja tehdään muutama ennakkovalmistelu, jotta saadaan tämä homma paremmin toimimaan. Mennään ensin tuonne järjestelmävälilehdelle ja, ja otetaan tuolta tuo sovellus. Ja mennään ensimmäisenä laittamaan tänne käyttäjät. Täällä on meidän esimerkkeinä muutama. Mä voin laittaa tänne vaikka nyt itseni. Voi laittaa muutakin tietoa, jos halutaan, mutta sitten voidaan laittaa myöskin, että onko hyväksymisoikeudet vai ei. Ja käyttäjätunnus, eli tämä on se Windowsin käyttäjätunnus, mikä tänne pitää laittaa. Tämän perusteella ohjelmasta tulkitsee, että onko oikea käyttäjä. Tuo oli ensimmäinen asia. No sitten toinen juttu on noin siemenluvut. Eli, eli tota, jotta saataisiin mallit numeroitua tai nimettyä järkevästi, että ne ei ole vain levy 1 ja levy 2 ja kiinnitysosa 5, niin laitetaan tänne ihan joku järkevät. Oletetaan, että mun firmani on vaikka nosturipalvelu laittinen, niin olkoon se sitten NPL ja sitten laitetaan vaikka, että alkakoon numerointi tuhannesta. Ja täällä on kaksi riviä, toinen liittyy 3D, toinen liittyy 2D ja, ja ajatuksena se, että mallit ja mallista tehtävät piirustukset menee tuolla numeroinnilla ja sitten aidosti 2 d tehtävät kuvat ilman mitään mallia siis tehdään sitten toisella sarjalla. Olkoon sekin NPL, niin menkö se vaikka, vaikka 20 000 ylöspäin. Tietysti tämähän menee nyt päällekkäin tämän kanssa, jos näitä tulee yli 20 000, niin pannaan sinne vaikka vielä yksi nolla perään. Tässä numeroinnissa huomioitava vain nyt se, että alkuun voi laittaa kirjaimia, mutta sitten tämä numeron kasvatus tapahtuu tätä numeron lopusta, eli seuraava vapaa on sitten NPL 1001, 1002. Ja ei voi laittaa NPL 0000, koska sitten se meidän numerointiautomatiikka aloittaa NPL 1, NPL 2 ja niin poispäin. Toki niinkin voi tehdä, jos haluaa. Pistää tuonne noin. Sitten se alkaa ykkösestä. Mutta jos haluat, että siinä alku nollia, niin siinä pitää olla joku muu numero kuin nolla tuossa ensimmäisenä. Otetaan vaikka, tehdään vaikka noin. Piiristys alkaa, kolme, mallit alkaa 300 000 ja piiristys 200 000, niin vaikka noin. No niin. Ja nyt vielä viimeisenä temppuna pitää hakea tänne järjestelmään kustomoidut numerointiohjelmat, joita meillä ei täällä vielä ole. Ja sinne päästään kaikkein helpoimmin sillä, että otetaan tuolta file-valikosta tämä ohjelmaversio. Ja valitaan täältä jompikumpi Shared tai Custom. Ja täällä tämä on äh, käyttäjän oma suunnitteluarkisto, mutta mennään tuosta yhtä tasoa ylemmäksi, menen tuonne System puolelle. Eli kaikissa g asennuksissa on tämmöinen System-kansio. Ja täältä löytyy kansio automa Automakros, jossa on tämmöisiä automaattinumerointiohjelmia ja Täältä, jos katsotaan täältä kansion alta, niin täältä löytyy kaksi ohjelmaa. Mä valitsen ne kontrollipohjassa. Tuolta voi lukea sitä toimintakuvauksen, että miten nämä pelaa. Ja hiiren oikea kopy. Sitten mennään tuonne Keneli ja kansioon takaisin ja nyt mennäänkin tuonne Custom-puolelle ja haetaan sieltä makroskansio ja pastella tuodaan ne mallit tai ohjelmat tähän. Sen jälkeen tämä voidaan sulkea. Ja tämä voidaan sulkea. Ja nyt kun me lähdetään tekemään uutta vaikkapa kokoonpanomallia, niin tänne tulee tämä nappula hae. Ja nyt kun tämä on 3D-koko-malli, niin tämä hae hakee mulle seuraavan vapaan numeron. Eli tällä tavalla saadaan vapaat numerot aina haettua uusille dokumenteille. Ei tule päällekkäisyyksiä. Ja numero on yksikäsitteinen. Ja sitten tietenkin kannattaa tänne arkistotietoihin kirjoittaa vähän lisätietoja, että kuka tämän on tehnyt ja koska on tehty ja ehkä, että mikä tämä malli on. Tänne voi laittaa kolme kuvaustekstiä ja vähän luokitteita ja muitakin, vaikka että tämä on kokoonpano. OK ja OK. Ja sen jälkeen lähdetään mallintaan.